Nyt on 13. päivä joulukuuta, vastainen yö, ja mulla on syytä epäillä, että tässä huoneessa on mun vuokraemäntäni Paula Mikkelson, ja mulla on syytä epäillä, että hän maksua vastaan on myynyt musta tietoja ja vaarantaa mun terveyteni ja hyvinvointini. Ja mulla on syytä epäillä, että mulla ei ole turvallinen olo tässä kämpässä tänä yönä. Ja minun nimeni on Inkeri Kavantera ja mä oon ollut poliittisen vainon kohteena 2 vuotta. Ja mulla on syytä epäillä, että mun vuokraemäntäni ottaa rahaa vastaan tiedoista, jotka koskee mua ja mun elinpaikkaa ja mun tapoja ja mitä tahansa minä milloinkin teen. Ja mulla on syytä epäillä, että hän myy paketteja, joilla pääsee vahingoittamaan mua. Koska mä oon juuri tänään selvittänyt, että mulla on pyöritetty ihmiskauppaa, jolla kaikilla mahdollisilla tavoilla yritetään estää mun poliittisen elämän alkaminen. Ja mun vuokraemäntäni on